olkapäiväpumppi, jolla saa hyvän pumpin tonne olkapäihin. Sisältää facepullin, viparit sivuille, Arnold-punnerruksen, viparit taakse ja sitten vielä niskan takaa työntöön. Ja tässä haetaan tosiaan sitä pumppia, että sit saadaan lopulta olkapäihin kokoa. Mä oon nyt tässä vedettänyt lämmittelyksi 7 sarjaa hauiskääntöä käsipainoilla ja sitten dippiä. Ja tän teen nyt lopuksi tällainen nimenomaan pumpiksi. Ei mitään, lähdetään käyntiin, aloitetaan tällä facepullilla. 18 on tää. Now I tell you in English, this is a face pull exercise, and now my friend here is doing this exercise after some bicep and tricep warm up. So it's very good actually point. You have to little bit kind of warm your biceps and triceps before you start working on shoulders, because if you don't, then your shoulders will have too much pressure on them. So always remember to warm up your triceps and biceps before you do this. Sitten viparit sivulle istuen ei tule heijariin, ja nyt tästä täytyy keskittyä olkapäiden työskentelyyn erikseen. Pitää saada polte tuntumaan sinne. Now, as you can obviously tell, this is dumbbell raise. So now here, very important that you don't use your legs or your lats. So this is a pure shoulder exercise. You raise with the shoulders and you put dumbbells down with the shoulders. See right there. You can obviously tell that his shoulders are working the way they should. Pieni hengähdys, siirrytään Arnold-punnerukseen sen jälkeen. Sama 18. Now the Arnold press. This is very good exercise for both biceps and shoulders. Why this is good exercise? I think it's because you have to rotate your shoulders, so it puts the pressure on your front side of the shoulder and on the side of the shoulder. Jokaisessa liikkeessä on tärkeää tehdä suoritukset hallitusti. Seuraava viparit taakse penkissä. Siinäkin on tärkeä hallinta ja yritän pitää nyt tuolla yläasennossa hetken. 12 toistoista harjoitus tästä. Now, as any workout, you should concentrate on the body part you're working out. That way you will assure some gains and you will not get hurt. For example, this exercise, you use 2 big weights, you can hurt your lower back. So pure concentration, mind-muscle connection. Use the amount of weight that you can lift. Don't use too much weight. Nimenomaan pienet painot on aina hyvä käyttää. Varmistaa sen liikeradan puhtaus. Sitten viimeisenä vielä niskan takaa työnnetään tangolla pumppi olkapäille ja siihen pyritään tekemään 20. Mulla on vähän iso paino tässä, on vähän jaksanko. So now the last exercise is behind the back raises. Now this is more kind of isolation move, so when you do this exercise, this is the last exercise of the cycle. Now use not too much weight, because you have to do about 20 reps on this, so this is more like isolation, the pump exercise. So you don't want to go too heavy for the reasons that you don't want to hurt your shoulders or get injured. Jes, hyvä tuntuu. Tätä olisi tarkoitus tehdä siitä loppuun 3 tai 4 kierrosta, ja tämän kierroksen voi tehdä myös semmoisena pikatreeninä erikseen. Mutta tärkeintä on olkapäin treenata, jos lämmittelee kunnolla. Tässä on kyllä hieni pumpin päälle ja on kova treeni sun päälle ja semmoiselle kivunsietokyvylle. Sitten kun löytää ne sopivat painot. Siinä se. Kiitos tästä videosta, niin ei muuta kuin seuraava kerta.